No niin, tervetuloa tänne Salmarin matka Aquaparkkiin. Täällä ottaa tällainen mun tällainen rentomielinen videoblogi ja tässä me nähdään taustalla on nämä kaikki hienot mestat. Mä en tiedä, näettekö te yhtään mitään, mut ei. Aika makea mesta. Nyt lähdetään etsiä Nossea ja kumppaneet. Okei, nyt me löydettiin Nossea vihdoin. Nosse on menossa tonne. Oh my god! Hurjin! Oh my god! Nos, mitkä fiilikset? Nyt on mega fiilis. Nyt jännittää. Nyt mentiin he oikeesti. Nyt jännittää. Okei, tsemppii. Kiitti he. No niin, äijät oli just hurjas vesiliukumäessä. Mitkä on fiilikset? Okei, kiitti. Joo, näihin kuvia tunnelmiin.